Moro! Mä oon Teren Sammanlahti ja tässä tulee muutama sananen pääministeri Sanna Marinin osoittamasta johtajuudesta, tai ikävä kyllä, pikemminkin sen puutteesta. Nimittäin viime viikon lopulla kävi ilmi, että pääministeri Marin oli saanut valtioneuvoston turvallisuusyksiköltä tiedon, että hän on altistunut koronavirukselle ja huolimatta tästä tiedosta hän oli päättänyt lähteä pääkaupunkiseudun yöhön baarikierrokselle ja ja tässä asiassa, kun tätä nyt on puitu muutama päivä, niin on tullut montakin ä, seikkaa esille, nuanssia, joita me voitaisiin ihan hyvin käsitellä. Me voitaisiin pohtia sitä, että et, et onko pääministeri Marin ä, tehnyt jonkinlaisen tuottamuksellisen virkarikoksen, kun on jättänyt tämän pääministerin virkapuhelimen kotiin lähtiessään baariin, koska tämä puhelin toimii siis tämmöisenä ä, hätätiedotusjärjestelmänä valtiojohdolle. Voitaisiin puhua siitä, että miten muilla ministereillä on ne puhelimet pysynyt mukana siinä, missä pääministeri Marin sanoi, että no, hän ei halunnut ottaa tätä puhelinta mukaan, ettei se vaan häviäisi. Voitaisiin puhua siitä, että, että onko pääministerin syytä luuhata paikassa tai käyttää tavalla, joka riskeerää hänen, hänen tota, virkapuhelimensa hukkumisen esimerkiksi. Me Voitaisiin puhua siitä, että että tuota, kun pääministeri Marin sanoi, että minut saa aina kiinni, ja valtioneuvoston turvallisuusjohtajakin sanoi, että pääministeri on aina tavoitettavissa. Että kun tässä tapauksessa oli nimenomaan kiinni siitä, että pääministeriä ei saanut kiinni. Hän ei saanut niitä viestejä siinä muodossaan, kun, kun tuota, turvallisuusyksikkö oli ne tarkoittanut. Me voitaisiin puhua tietenkin siitä, että, että kun pääministeri Marin äh, on saanut valtioneuvoston uuden koronaohjeen tuossa muutama viikko sitten, tai ainakin semmoiset on luotu, niin miksi pääministeri ei itse noudata niitä, niitä tuota neuvoja. Sillä nimittäin sanotaan siellä ohjeessa esimerkiksi, että valtioneuvoston ja sen ministeriöiden henkilöstöä suositellaan välttämään kontakteja heti, kun tieto altistumisesta on saatu. Ja tästä huolimatta pääministeri lähti baarikierrokselle saatuan tiedon siitä, että hän on altistunut koronavirukselle. Me voitais puhua monestakin seikasta tässä, tässä asiassa, mutta ehdottomasti tärkein ja se, sen johtajuuden kannalta keskeisin asia on se, että pääministeri Marin on saanut, siis huolimatta kaikista ohjeista, kaikista neuvoista, kaikista turvallisuusyksiköistä ja THListä ja kaikista muista huolimatta, pääministeri Marin on saanut tiedon, että hän on altistunut tälle virukselle, joka on runnellut tätä maailmaa, kohta kaksi vuotta. Koko maailma laitettiin kiinni tämän perkeleen viruksen takia. Ja pääministeri Marin päättää ihan oma toimisesti, että vaikka hän on altistunut tälle virukselle, joka laittoi koko maailman mullin mallin, niin hän lähtee silti paariin. Ja se on mun mielestä aivan jumalauta käsittämätön päätös. Ihan jo pelkästään sen takia, Siis ei pelkästään näiden globaaleiden ongelmia ja tämän pandemia ja kaiken muun takia, mitä tässä nyt on kärsitty pari vuotta, mutta myös sen takia, että, että hallitus on juuri viime viikon lopulla ilmoittanut, että he on valmiudessa vetää hätäjarrusta tämän koron, koronatilanteen taas pahentuessa. Ihan tässä joulu alla. Voitaisiin laittaa kuntosalit, teatterit, kaikki kiinni, koronapassit ja ravintolat, kaikki kiinni. Ja tästä kaikesta huolimatta... Pääministeri jonka pitäisi johtaa tätä maata omalla esimerkillään, selkeästi ja, ja tuota, edestäpäin nimenomaan johtajan, päättää, että kun hän on altistunut tälle virukselle, joka on laittanut kaiken mullin mallin, niin hänpä menee paariin. Tämä, tämä osoittaa niin kehnoa ymmärrystä siitä, mitä johtajuus tarkoittaa, mitä johtajuus on ja miten johtajan tulee käyttäytyä. Mä oon suorastaan hämmästynyt, miten tämmöinen ihminen on päätynyt meidän valtiojohton ylimmäksi lainsäätäjäksi. Pääministeri Marin on ihminen, jolla on eniten valtaa tässä maassa, eikä hän pysty tämmöisiä täysin arkijärkisiä asioita ilmeisesti miettiin itse ilman, että siihen täytyy jonkun valtiosihteerin tai jonkun turvallisuusyksikön tai jonkun THL tulla väliin miettimään. Koska suurimmalle osalle suomalaisista on täysin selvää, että kun nämä altistut tälle virukselle, niin nämä jumalauta pysyt kotona. Ei se tarkoita sitä, että sä et vois nähdä sun perheenjäseniä tai että sun täytyisi olla jossain 247 karanteenissa neljä seinä sisällä, vaan se, että älä lähde kotoa baariin. Pysy siellä kämpillä, kola pihaa, virkkaa, o perheen kanssa, kato Netflixiä, tee jotakin, mutta älä lähde baariin, älä lähde joukkotapahtumiin. Tää ei mulla mene ymmärrykseen, että miten pääministeri Marinille voi olla näin helvetin vaikeeta ymmärtää tämmöstä asiaa, kun kaikki muut ymmärtää. Presidentti Niinistö pisti linnanjuhla säppi. Espoon kokoomus ymmärsi perua ää, itsenäisyyspäivän juhla. Mä, mun piti mennä tätä tatuointia jatkaa Ouluun viime sunnuntaina, mutta kun tatuoja sanoi, että hän on altistunut koronalle, niin me päätettiin yhdessä, että me perutaan se. Siitä tuli tatuojalle 500 takki, mulle satkutakki erikoisjärjestelytön takia. Mutta me ajateltiin, että me ollaan vastuullisia aikuisia. Että me, me, pystytään ilman THL-ohjaustakin Miettiin tämmöinen asia, että jos joku on altistunut, niin ei oteta sitä riskiä. Ja miten se ei hyvään tähän me pääministerillä ymmärrykseen? Ja, ja se, mistä on puhuttu, tuossa oli tästä valtioneuvoston ohjeistuksesta, oli tuota puhetta, niin mun mielestä tää tämä koko homma hienosti siihen, että et, t tätä ei ole niin nähty muualla julkisuudessa, mutta täällä ohjeessa sanotaan myös, että kaikessa toiminnassa korostuu vastuullinen henkilökohtainen käyttäytyminen. Ja mun mielestä tämä kohu typistyy nimenomaan tähän, vastuulliseen henkilökohtaiseen käyttäytymiseen. Siihen, että osoitetaan johtajuutta tämmöisen kriisitilanteen edessä. Koska eihän se voi olla niin, että silloin kun otetaan velkaa, ja, ja tuota, rällätään velkarahalla, niin silloin pääministeri kertoo, että no nyt on kriisi ja kaikkea muuta. Mutta sitten kun lähdetään baariin, niin sitten ollaan vähän sillä, että no eihän tässä ole mitään hätää, ei mitään ongelma. Nämä viestit on täysin ristiriitaisia. Ja mä voin, mä voin kysyä teiltä jokaiselta, tai kysykää itse itseltänne, että jos te olisitte jonossa tai baarissa, ja te tietäisitte, että ulkona on sata ihmistä jonosta, jonossa, joista kymmenellä on vaikka korona-altistus, niin haluaisitteko te, että ne kymmenen ihmistä päästetään sinne paariin tai että he omiin neuvoin sinne tulee. Mun mielestä tämä on semmoinen kysymys, jota pääministeri Marinin olisi pitänyt kysyä itseltään ennen kuin hän lähti altistuneena Helsingin yö. Tämä osoittaa mun mielestä myös vähän semmoista välinpitämättömyyttä, jota on aikaisemminkin nähty Marinilta. Tämmöistä outoa pykälien ja säänteen taakse piiloutumista asioissa, jotka on sinällään aivan itsestäänselviä kelle tahansa tavan tallukallekin puhuttiin silloin sitä, sitä ateriaetukohusta, niin Marin silloinkin piiloutui sen taakse, että no kun oli ohjeistus semmonen ja tämmönen ja tuommoinen. Mutta kaikesta huolimatta, kuka tahansa tajua, että älä maksata oman perheen aamiaisia veromakseilla. Älä maksata yksityiskuluja veromakseilla. Sitä ei tarvitse lukea mistään ohjeesta. Ja jännä juttu kyllä, niin, niin muut Pääministerit aikaisemmin on onnistunut pitämään tästä, tästä tuota, säännöstä kiinni, vaikka ne ohje viralliset ohjeistukset on ollut paljon väljempiä. Esimerkiksi Päivi Lipponen otti vähän itteensä, kun ää, valtioneuvoston kansliasta vihjattiin, että nyt syynätään Lippostenkin laskuja, vaikka he oli ihan itse tuota, maksanut kaiken, siivonneet itse ja kaikkea muuta. No mä en sano sitä, että pääministerin tarvitsee siivota itse, mutta se, että älä maksata yksityiskuluja ää, tuota, veronmaksajilla. Älä lähde baariin, jos olet altistunut koronalle. Kuinka vaikeaa tämä oikeasti voi olla? Mä en ole se ihminen, joka vaatii muiden ihmisten eroa omista luottamustehtävistä, tehtävistä ja viroista ja kaikkea muuta. Mutta kyllä mua su niinku kieltämättä huolestuttaa aika paljon se, että mikä tämä meidän valtion johtajuuden ja, ja pääministerin johtajuuden tilaa tällä hetkellä on. Koska mun mielestä näyttää, että et sitä ei yksinkertaisesti ole. Aivan yksin, yksinkertaisessa asiassa menee näin paljon perseille. Ja sitten ihmetellään, että miten, miten tulee tämmöinen vuorokausien mittainen kohu. Asiasta, joka ei ainakaan heidän itsensä mielestä ole mikään, mikään big deal. Mutta on se big deal. Kun tämä koko kansakunta on tämän koronapandemian vankina tällä hetkellä, niin ei pääministeri voi jumalauta ottaa eri vapauksia tässä asiassa, vaan nimenomaan täytyy olla tiukempi itselleen. Täytyy näyttää esimerkillä, että et, et miten tämä homma selätetään, miten me selvitään tästä kriisistä. Ja jos mä saan jouluksi jotakin toivoa, niin mä toivon, että meidän pääministeri löytää nyt selkärankansa ja johtajuutensa jostain, koska ei tää ole mikään tempparit. Vaan nyt jumalauta johdetaan kokonaista kansakuntaa, kokonaista valtiota. Ja silloin ei voi sekoilla tällä tavalla, niin kuin nyt tuntuu, että joka viikko tulee jotain. No mutta, musta tuntuu, että kaikki on, on tällä kertaa sanottu. Vetäkää itse omat johtopäätöksenne. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.